Tuppureista, Jani Jukureista. Oikein, Imusen Jarkko kanssapurista. Vastataan tässä teidän yleisön lähettämiin kysymyksiin, mitä sosiaaliseen mediaan olette laittanut, ja lähdetään suoraan asiaan. Tuntuu olla Jukureiden joukkueessa ja uussa maisemissa. No hyvältä tuntuu olla, että mukavaa uussa maisemissa olla ja hyvin jo seuraa kautta, tai kaikki pelaajat ottanut meidät hyvin vastaan ja intoa täynnä. Mitä ajatuksia Mikkeli herättää muussa mielessä kuin jääkiekossa? No ainakin näin. No pikkupoikana täällä tuli käyty enemmänkin, oli kiekkokoulussa ja muutenkin, mutta nyt ei vähän aikaa muuta kuin tullut pelatessa, mutta ihan kivalta on tähän asti ainakin vaikuttanut. Onko jommasta kummasta tullut isähahmo nuorille pukukopissa ja miten aiotte auttaa nuoria kokemattomampia pelaajia jäällä ja jään ulkopuolella? Ei ole kyllä tullut isähahmo ainakaan meikäläistä. En tiedä, miten jatki tämän kokeen. No ei ehkä. Ollaan kotona vai isähahmo? Niin, mä en edes kotona isähahmo. Niin, mutta sitten tietenkin nuoria autetaan sen mukaan, mitä tilanne vaatii. Ja pieniä vinkkejä annetaan, mutta annetaan poikien itse kokea ja löytää niitä keinoja. Sitten turha lähteä liikaa neuvomaan. Jatki on varmaan samaa mieltä. Samaa mieltä. Mitkä ovat vahvuudet pelaajana? Ehkä mä sanoisin semmonen tasaisuus ja oikeastaan niin ei oo mitään kauheita vahvuuksia. Semmonen tasaisuus, että pystyis illasta toiseen aika samalla tasolla pelaamassa. Mitä uutta tuotte Jukureihin? En kyllä osaa sanoa, että mitään uutta tuo, että kun ei oo täällä aikaisemmin tosiaan oltu. Niin kokemusta ehkä vois sanoa. Se on hyvä. Kaksikon Immonen Tuppurainen järjestämien maalien ja syötteen tavoitemäärä tulevalla kaudella. Aika vaikea, haluatko sanoa jotain tavoitteita, mutta toivottavasti tavoite olisi auttaa sinne playoffeihin, mutta niin, ei ehkä mitään semmoista niin kannata asettaa tuommoista tavoitetta, mutta toivottavasti pelataan hyvin ja joukkueena pärjätään ja päästään sinne playereihin. Tavoitteet tulevalle kaudelle, no tuossa vähän sivuuttiin jo sitä, että sinne playereihin olisi tarkoitus mennä ja vaatii kovasti hommia, mutta sitä kohti ollaan päivittäin tehdään töitä ja eiköhän me saavuteta se. Missä tunnetilassa ensi kaudella Jypiä vastaan? No, tietenkin siinä voi ainakin ekapelissä olla vähän enemmän tunnetta, mutta toisaalta taas sitten tämä kuitenkin jääkiekossa aika useasti joukkueet vaihtuu ja tulee pelattu, että en tiedä, ehkä siinä vähän lisää latausta on, mutta katsotaan syksyllä sitten. Hyvä vastaus. Halusitteko siirtyä nimenomaan kahdestaan samaan seuraan? No ei ollut pitää semmoisia suunnitelmia, että jossakin vaiheessa ne vasta siihen suuntaan sitten loksahteli nuo jutut ja tänne päädyttiin sitten, mutta ei ollut mitään erityistä suunnitelmaa. Miltä tuntui pelata tyhjille katsomille? Saiko fiilistä yhteen? Olihan se aika vaikeatakin ja poikkeuksellista, että toivotaan, että ensi kaudella päästään pelaamaan katsojille sitten taas. Kyllä, samaa mieltä. Mitä odotat tulevalta kaudelta omaan pelaamiseen? Tuossa tämä samaa pitää olla ollut tuossa koko mun peliuraa ja ei lähdetä muuttaa mitään. Vähän ehkä myöhäistä ruveta muuttelemaan omaa pelityyliä. Toiveita fani päädylle. Toivotaan, että sinne tulisi paljon väkeä, tunnelmaa ja meteliä halliin. Joo, ja kunnon hurmos päälle auttaa pelaajia suoriutumaan paremmin. Yhdessä tässä ollaan. Mikä on lempipuuha kesällä? Mulla on sama kysymys. Jakeella on varmaan puutarhatyöt. Pihatyöt? No ei ole lempipuuha. Kyllä mä harrastan jonkun verran sitä pihalaoloa ja tämmöistä, mutta varmaan toi golfi on semmoista. Ja jäätelösyöntä. Niin, kyllä se itselläkin oikeastaan lastenkaan leikkiessä ja kuidessa, vaikka sekään ei ole ihan se lempipuuha. Kylmässä vedessä, että otetaan vedet vielä vähän lämpeneä, mutta ei mitään ihmeistä, sitten vähän tennistä ja padelia pelailla. Siinähän se menee. Ruisleipä, tuoreena vai paahdettuna? Ai, sekin on mulla sama. Se vähän vaihtelee. Kyllä mä ehkä paahdettuna. Paahdettuna kuitenkin niin sitten niinku useammin, niin ehkä sitten jos evänä on, niin sitten pitää olla kyllä niinku tuore. Paahdettuna. Sama. Ei mitään, siinä oli meidän kyssärit loppu siihen ja kiitoksia näistä kysymyksistä ja nähdään hallilla ensi. Juuri näin. Kaudella.